eletään vielä alkuvuotta, niin voitais käydä läpi, että mitä mielenkiintoista tälle vuodelle on luvassa ja ennustetaan, että tuleeks ne oleen hittejä vai shittejä. Nyt on tulossa muun muassa uusia konsoleita ja uusia pelejä, niin tsekataan niistä 15 kiinnostavinta. Ja hei, muista laittaa kanavatilaukseen, niin pysyt aina kartalla ajankohtaisista peliaiheista. Mä en tiedä teistä, mutta mä oon palautunut jo siitä meidän itsenäisyyspäivän tierlist-videosta ja mä oon valmis taas vähän hupailemaan! Eli älkää ottako kovin vakavasti tätä. Nää ei tuu ole missään erityisessä järjestyksessä, mutta aloitetaan niistä konsoleista. Vaikka siis mä oon nykyään ihan PC Master Race, niin mäkin oon aloittanut taipaleeni konsolipuolella. Ihan eka konsolini oli Segan Master System, ja kyllä, mä olen todellakin niin vanha, ja siitä sitten seuraavana eka Xbox silloin, kun se tuli. Ja siis kyllä, me Ysärin lapset vaihdettiin konsoleita parempaan aina tolleen 15 vuoden välein. Mutta vaikka mä en enää konsolia omista, niin mulla on silti aina pieni mielenkiinto siihen suuntaan. Käydään eka petoksella PS-maailman puolella. Loppuvuodesta on siis tulossa PS5-konsoli, jota ennakkomyydään jo erinäisissä suomalaisissa pelien jälleenmyyntifirmoissa. Ja hei, halpaa kuin makkara, hintaa vaan 600 euroa. Eikö sulla tonnin seteli? Sen verran tässä vaiheessa tiedetään ainakin, että latausajat tulee nopeentuun, laitteessa on hieno V-kirjain, oletettavasti roomalaisten numeroiden vitosen mukaan, ja ohjain tulee kokeen jonkinlaisen päivityksen. Toivottavasti parempaan, kun se on nykyään aika paska. Tatit on nimittäin aivan väärissä paikoissa tälleen Xbox-pelaajana. Ja vaikka henkkoht mä oon sitä mieltä, että Xbox toppaa PS mennen tullen, mä uskon, että tää uusi PS5 tulee silti olemaan hitti. Ja entä sitten se Xbox? Xbox 2, Project Scarlet, Microsoft Xbox Series X. No, mikä se nyt ikinä onkaan. Tältä laitteelta lupaillaan moninkertaisesti parempaa tehokkuutta kuin aikaisemmalta Xbox Oneilta, ja hintaa sillä on tällä hetkellä se sama 600 euroa. Konsoli ilmestyy myös loppuvuodesta, ja julkaisun jälkeen keskustelua on herättänyt laitteen outoa muoto. Yleensä uudet laitteet haluaa mennä aina vaan kompaktimmaksi paketiksi, mutta uusi Xbox näyttäisi olevan aikamoinen järkäle, ja näyttää vähän PC:ltä. Eli sitten, koska minkä takia konsolipelaajat nyt ylipäätään haluaisi tehdä mitään, mikä liittyy PC-pelaamiseen millään tavalla. Entäs uudet pelit? Mä selailin hirvittävästi eri julkaisulistoja ja kokosin mun mielestä kiinnostavimmat 13 uutta pelijulkaisua. Aloitetaan ihan ekaksi Marvel Avengersista. Tää on ilmeisesti saanut jonkin verran nihkeen vastaanoton, vaikka löytyykin jokaiselta vuoden 2020 odotetuimpien pelien listalta. Mutta täytyy sanoa, että mä kyllä odotan. Vaikka en olekaan mikään supersankarifani, niin on kiinnostavaa nähdä, miten niinkin iso joukko faneja tyydytetään. Koska jos joku on varmaa, niin se on aivan varmaa, että tätä tulee odottaa joukko faneja, joilla on hyvin selkeä näkemys siitä, minkälainen pelin ja sen sankareiden pitäisi olla. Tuottajien mielestä shitti, mutta mun mielestä hitti. Sitten Doom Eternal. No siis Doom. Kaikkien FPS-pelien faija, jota jokainen mun ikäluokkaa oleva on jossain vaiheessa nuoruuttaan pelannut. Doom-pelisarja on legendaarinen, joten odotan innolla, mitä uutta sieltä on tulossa. Doom Eternal on ilmeisesti suoraa jatkoa vuonna 2016 julkaistulle Doomin rebootille, ja hype on korkealla, eli hitti, no question. Listalla on tietysti myös Resident Evil 3 remake. On harvoja pelejä, jotka vois olla vähemmän mun pelejä kuin kaikki erilaiset selviytymiskauhupelit, koska mua alkoi ahdistaa pelkkä traileri ja teki vaan mieli mennä takas sänkyyn ja peiton alle ja pysyä siellä. Mutta Resident Evil-sarja jos mikä on tän koko genren kanta. Musta on myös mielenkiintoista, miten on palattu takas zombeihin peleissä. Joo, tää on remake, mutta musta zombit on jo vähän passee. Vaikka ei mua henkilökohtaisesti kiinnosta, niin uskon silti, että tää tulee olemaan hitti. Ja sitten Boyfriend Dungeon. Oon kirjoittanut tästä mun muistiinpanoihin vaan, että what the fuck? Mut jos jotain peliä kuvaillaan Dungeon Crawler Dating Sim Indie Gameina, niin sen on pakko olla vähintäänkin mielenkiintoinen. Peli on samasta kuvakulmasta kuin esimerkiksi Habbo Hotel, ja siinä pelaaja taistelee eri dungeoneissa ja taistelee aseilla, joita voi myös deittailla ja näin ollen saada niille lisää poveria. Unohtamatta pelaajan platonista suhdetta kissaan. Eli totta kai hitti. Mut eteenpäin sano Miisa Tin, siis mummo lumessa. Jatketaan indie-linjalla ja mennään peliin nimeltä 12 Minutes. Tässä oli todella mielenkiintoinen traileri. Kuvakulma on suoraan ylhäältä päin ja päähenkilö käytännössä luuppaa 12 minuuttia uudestaan ja uudestaan. Peliä kuvaillaan videopeliversiona Stanley Kubrickin elokuvista, joka on muun muassa ohjannut kuuluisan kellopeli Appelsiinin. Tää on ehdottomasti yksi niistä, mitä mä odotan eniten.
eli tän on oltava kans hitti. Jotta elämä ei kuitenkaan olisi pelkkiä psykologisia thrillereitä, zombeja ja miesaseita, niin tulossa on myös Microsoftin Flight Simulator. Mä en itse ole simulaattoripelien suurin fani, mutta mitä tulee grafiikoihin, niin toi on kyllä ihan omaa luokkaansa. Ja siis autenttisuutta tietysti lisää se, että ton pelin kun käynnistää, niin alkaa PC:kin kuulostaa lentokoneelta, eli pelkkää voittoa. Varmasti hitti tän skenen tyypeille. Diablo 4. Joo, ihan hyvä, että vihdoin julkaistiin oikeesti toi Diablo 4:n ulostulo, kun kaikilla on varmaan vielä aivan hyvin muistissa Diablo Immortal mobiilipelin farssi. Eikä siis pienimpänä farsina se YouTube-videoiden dislikejen ja negatiivisten kommenttien poistelu. No mut uuteen nousuun vaan ja Diablo 4 odotellaan! No jaa, en mä kyllä usko, että tää pystyy silti voittamaan kaikkia pettyneitä faneja puolelleen. Joten sittiin. Elder Scrolls 6 ei ole muuta sanottavaa oikeastaan kuin jännä nähdä, että voiko mikään enää toppaa Skyrimiä. On kaksi vaihtoehtoa. Joko toi tulee olemaan ihan paska feili, tai sit siitä tulee semmonen Skyrim Hype 2.0. Kuulema hitti, mutta mä sanon sitti. Ja paskoista feileistä puheen ollen tulossa on myös Overwatch 2. OV lähti silloin alun perin todella hyvin lentoon, varsinkin se kilpailullinen puoli. Mutta sitten, en siis todellakaan tiedä mitä siellä Blizzardin päässä tapahtui, mutta niiden lisenssit turnausjärjestämistä varten oli aivan naurettavat. Ensinnäkin siis se, että piti pyytää erikseen lupa järjestää turnaus ja sitten asettaa se niiden raamien mukaan niin budjetin, tapahtuman koon kuin striimauksenkin puolesta. Puhumattakaan Overwatch-liigan buy-ineista ja mitä kaikkea. Saas siis nähdä, että onnistuuko OV2 edes vähän ridiimaan uskottavuuttaan eSports-skenessä. Mutta mun ennustus aivan hirveetä shittiä. Witcher 3:n tekijöiltä on tulossa kans uusi peli, jota luonnollisesti odotetaan innolla. Eli Keanu Reevesin... tähdittämä Cyberpunk 2077, joka nimensä mukaisesti kuvaa tulevaisuutta. Ja on muuten sanottava, että kaikissa peleissä ja leffoissa ja sarjoissa, joissa on luotu kuva tulevaisuudesta, on toi tismalleen sama ärsyttävä ääni kaikessa teknologiassa. Siis haloo, jos sulla on automaattisesti jollain hipasukosketuksella aukeava salkku, automaattiovi ja ilmassa leijuva hologrammipuhelin, niin ei nyt varmaan saatana pidä mitään surinaa. Ylipäätään kaikki noi tommoset blip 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 äänet rasauttelee huolella. Eli oikeastaan mitä tää peli edes tekee tässä listalla? Roskiin! Älkää pelatko! Tulevaisuus pilalla, pelkkää shittia tilalla. Tulossa on myös lisää selviytymiskauhupelejä, nimittäin Last of Us Part 2. Tää on aika silleen sos help nuorisokielellä, koska pelin edellinen versio The Last of Us on kaikkien aikojen palkituin videopeli ja sitä on myyty yli 8 miljoonaa kappaletta. Trailerin perusteella luvassa on aikamoista herkkua ja mielenkiintoista onkin, pystyykö itse peli lunastamaan nämä odotukset. Ehkä hitti. En mä tiedä. Sitten visiteerataan taas hieman eSports-skenen puolella, tulossa on nimittäin Rainbow Six Quarantine. Kun tää peli julkaistiin, alkoi monen Siege-pelaajan punteissa tutista, että nytkö tulee uusi peli, joka korvaa Siegen komppipuolella. Mut ilmeisesti tää ei oo se case, vaan Quarantine tulee enemmänkin oleen co-op-peli ja vaan kiva lisä Siegeen paremminkin kuin korvaaja. Eiköhän se ihan hitti tuu oleen. Ja sitten lisää remakejä. Ilmeisesti kaikki pelit on jo tehty, kun suurin osa uusista peleistä on vaan vanhoja pelejä, jotka tehdään uusiksi. Kaikki ideat on käytetty, niin kaivetaan sieltä vuoden 97 pöytälaatikosta ideoita. Kyseessä on siis tietysti Final Fantasy 7 remake. Ja kirjoitin tuohon 97 vuoden ennen kuin huomasin, että alkuperäinen Final Fantasy 7 todellakin on tullut siinä vuonna. Mutta näyttää nynnyjen animepeliltä, eli ei siitä sen enempää ilmiselvää shittia. Ja sitten vikana, mutta ei vähäisimpänä Half-Life Alyx. Luuletteko, että saatais yhtäkään video ulos ilman mitään viittausta kynäriin? Ja siis mikä CS? No, Jonnet ei muista, mutta CS on alun perin vuoden 98 pelille Half-Lifeille julkaistu ilmanen modi. Alyx eroaa tässä listassa näistä muista sillä tavalla, että siitä on tulossa kokonaan VR-peli. Aika riski, koska VR-pelaajia ja jengiä, kellä ylipäätään VR-laitteet on aika paljon vähemmän kuin vaikka PC-juurtajia, mutta innolla odotetaan, että miten tää tästä lähtee. CS-hitti, Half-Life-shitti. Huh, olipahan listaus!
Mitä sä odotat eniten tämän vuoden julkaisuista ja puuttuko sun mielestä jotain tosi tärkeää tästä listalta? Laita kanava tilaukseen, kommentoi alas ja jatketaan me keskustelua siinä. Hei Podjay!